Vittu toimii otan hyvin. Holy fucking tits. Mä laitoin Game Booster. Hei jätkä, te haluatte mennä nyt ambush-paikkoihin nyt. Miiro, muistat se mitä tästä tulee heti alus. I have a bazooka. Haluatko oikeesti räjäyttää sen vai haluatko kävellä loppumatka? Musta on trukki, jossa lähettyy. Ei tässä ei trukki alus. Ketkä on pelissä ja ketkä ei oo pelissä? Kaikki on pelissä. Me mennään tähän tien viereen jo valmiiksi. Sitten. Kyllä me ollaan liikuttu. Kyllä mä liiku. Oi fuck. Se tulee auto. Ifritti. Kaikki tänne tien viereen, niin johonkin kiven taakse piiloo. Oi joo, katos perkele. Kärkytääks me se? Joo. Pakotetaan nää äijät ulos sen, niin me otetaan toi itellemme. Mis vitua ase? Jaha. Jaa, se vissi näkee meidät. Mä just tajusin, että mulla on granaatinheitti täs alla. Ammu sitä granaatia. Ai! Mitä mä ammun granaatinheittimellä? Pana F sen verran paljon, että se tulee se granaatti. Vittu, se tulee tänne. Me on maas. Ei saatana ohi niin vitusti. Miks mä sen mitä aseet käyttöön? Osuin! Osuit, pysähtyks se? En mä tiedä. Menon sen ihan just ylös. Ei pysähtynyt. Mistä se tulee ylös? Se tulee jostain ylös. Mitä granaattityyppiä? Ei. Ei mitään haju vielä. Meitin granaatin siihen alle. Okei, nyt mä tiedän mitä tällä ammutaan. No niin, saatana. Missä se homo on? Se on tuolla jossain. Saa muskelee sitä maastoa siellä. Vitun tyhmä paska. Medikis die. Mikä katto missä? Se on tuo vielä. Menee. Medikki potkas tyhjää. Menee tuo... te karkuu! Ampukaa sitä! Miiro! Miiro! Ammu Miiro paskakse! Miltä? Luuleks mä sinne... Renkaisi! Ammu renkaisiin tai johonkin. Ai. Ne renkaat on kumia. Tuo nössö läks karkuun. Asko pystyt sen jeesaa minun? Renkaat on kumia. Täällä on ruumiit vähän. Pari ehkä. No me respawnaan ihan just. Pystyykään toi combat medic ja sinun kun toinen on niinku ammuttu kuoliaaksi, niin pystyykään se sitten tekee jotain. Epäilen. Aseeni kanssa. Nyt mulla on tässä granaatinheitin asetus päällä. Nyt mä en tiedä miten mä saan pääsi takaisin siihen normiin. F hakkaat saatana. F säätää kaikki. Oi kato! Se on oikein näkyy. Mä pistin muuten regulaarin tällä kertaa, niin huomaatte ton hudinkin. Joo. Ehkä se on viisaint vaan. Nappasin jotain ton scopein tähän minä aseeseen. Mä pöllisin assault packin tosta. Pöllisin aviator classit tolta. Vein kokkelit. Onks se granaatteja? Eiks komentajan pitäis olla ilman kypärää juosta? Ah, siis min vai? Niin. Ai jaa, no jos me nyt lasketaan komentajaks, niin joo. Mulla on tämmöset superhero kokkelsit. Hei! Kuka? Vittu mitä? Suojatana! Ai! Ampu päähän saatana taas! Mistä vitu? Mikä vitu? Ilmasuunta toi on. Enää on Asko ja Samppa elos. Meitä pari granaatit sinne. Miks mä nyt pääsin valittamaan tätä mun spampointtiin? Koska sä spawnat suoraan meihin. Okei. Me ollaan ihan tässä alkupointissa, et pääsen vielä ihan karttaa kattoo. Okei. Vittu mä olen oikeesti ihan tässä. Ei niinku, ei muuta. Ei se, kysä kirit aika nopeesti tähän hommaan. Joku ottaa singo mun ruumilta. Mä voin ottaa. Mikä näistä sun... No se ei ollu singo. Tossa. Sun pitää ottaa se reppu, et sä saat ne kudit. Ups. Vittu mä säikähin. Mä luulen, et niitä on vielä enemmän. Hetki.
Katotaan sitä tälle. Ton pistoolin mä ainakin haluan sieltä. Mä tyhjänä mun omaa ruumis tän hetken. I need ammo. Emo, hiaa! Että kun noita kuteja ei voi ottaa noista repuista, sun pitää ottaa se reppu eka itselleen ennen kuin ne voi ottaa sieltä. Mä otan vitun Tracer-kuteja, saatana. Mä hankin ton kiväärin tuolta. Tracerit on kyllä aika hyödyllisiä. Ottiks joku sen asentajat? Sen... Ah, otti. Okei, no ei sit mitään. Ei mitään. Mä pöllisin jostain repus tulkit ilmeisesti. Toi granaattimies toi äijä. Se on mun kitti. Mitä sä katot tällä hetken vieressä, luulen. Vittu, mi kuoli kyllä tyylikkäs tähän maahan. Vittu, kun kelle sä... Mitäs täällä? Joo, mä tyhjensin ainakin mun kieri tossa. Ei, täällä on GPS jonkun meidän raados. Se on mun raato, sä katot sä mitä... Eiku Miiro kattoo mun raatoa. Täällä on jokainen tuottaa eri raatoa. Täällä on vähän kaikkia täällä mun ruumilla. Täällä on savukranaatteja, aseit. Mä en oikaan savukranaatteja yhtään mitään. Siin muuten, siin maassa olevas rynkys sit on parempi skouppi, granaatiheitin. Mä otin jo sen. Se skouppi vai? Okei. Eiku se konsu, jos... Hei, tuo menee helikopteri. Missä menee? Mä pystyn ampuun se alas. Suoraan eessä päin menee. Kato perkele. Se on kuljetushelikopteri. No niin, jatkat. Ei mitään. Mä en nyt vieläkään saa tätä saatana sinkua täältä ylös. Kato sitä sinkua. Otitko se sen repun? Se assault packi. Joo, siellä pitäisi olla raketteja siihen. Juu, vati. Kyllä sulla on selässä joku reppu. Siellä on nyt. Mulla on kaksi single uti. Yep, let's go! Ja tuolla... Mikä silmäsunta toi? Koostulee kompassi. Vittu oikeestaan. Mä en osaa sanoa tätä suomeksi, mut... Huh? Mikä vittu toi? Pohjois-lännestä. Pohjois-lännessä on... Helilo. Aamu huosu. Sniper irtaa ampuu meit. Missä? Ei se oo sniperi. Vittu tietäis kuinka kaukaa toi jätkä. Se on 200 metriä. Se on maas. Ai vittu, kuoli. Flutti. Että ku... Kattokaa nyt tuolla vitu... Pohjoises lentelee toi saatana. Helikopteri. Tuo suoraan edespäin lentelee se. Odottakaa jätkät vähän aikaa, muuten nyt hiilat itte, niin mä saan osumaan jostain. Juu. Noni. Ei to... Mitä mikä helkkari to... Hitto tos joku... Toi... Konsus, niin mä voin range find, tai sitä... Asetus laittaa, että se on koko ajan 300 metrissä. Granoheittimähän mä pystyn säätää sen, mut... Hei Miiro, eiks täällä oo tää paikka, missä tota me ajettiin se mönkiä sinne kivensä? Ei se musta täällä alussa ollu. Ei, mutta tossa jossain edessä päin. Kai. Mä ei semmos sieltä. Mennään tohon majakalle, niin... Vittu, mennään tulla aivastus. No muistaaks, mitä toisessa mapissa tapahtui majakalle? Sami. En muista. Jätkä vittu yritti räjäyttää sen, kun mä olin sen. Niin sinä räjäytin sen, kun suit sen sisään. En kuollu. Niin sä kuollu siihen. Onneksi et kuollu siihen, mut räjähdys... Mut se räjähdys houkutteli kaksi ifritin meidän kimppuun. Mut just lähes ifrit tulee ampuun me kuollu. Mikä on M-rap? M-rap, en mä tiedä. Mikä on M-rap? Tarkoitti musta sitä ifrittiä. Hei Asko! Ja käärmeet ei vissiin tässä pelissä tapaa. Ei. Minun kuva vähän vilkkuu punaisen, pystyt auttamaan hieman. Mitä, saiko se osumaan vai? Voi olla, että me on ottanut vähän osumaan, mutta niin... Tai minä en pysty itseäni enemmän paikkaamaan, mutta toi combat medikki pystyy poistamaan. Pitäis pysty vähän jeesaa vielä enemmän. Se saa ole. Mä olen tässä majakan vieressä. Askolla on kanssa medkittejä aika paljon, että niitä voi jakaa. Hei jätkät, saanko pelotella teitä hieman? No? Mä uskallan väittää, että M-Rap tarkoittaa artilleri tommoista autoa. Me veikkaan AP-sät enemmän. Hei, otetaan nyt, että kaikki tulee paikalle, ettei... Ifritti granuheittimellä. Asko, mä oon tässä. Hei, älkää menkö liian kauas toisesta, pysytään yhdessä. Sä oot vissiin saanut vähän hittiä. Voi olla.
En mä pysty hiilaa itteeni. Pystyt Jasko tekemään. Mulla on ylimääräinen first aid. Mä annan sen. Mä tarvii, en mä tää. Ui vittu Jasko, mitä sä teet? Too late for... Kun mä en tiedä näppäimääni. Hei Jasko, siellä kun combat medikki, kato, niin kun sulla on se medkitti, niin se ei lopu ikinä, niin... Ah, kiitos Matsu. Sä tasasit mun aimin. Se voi jakaa niitä first aid kittejä. Se on, kato, kun sä vissi otit jostain osumaan, niin sen takia sun vähän oli aimi perseellä. Mut kun mä tajus sitä, kun mä en pystynyt hiilaa itteni ollenkaan. No en tiedä. Ei, jätkä, tuolla on quad bike. Missä? Tuo alhaalla. Aa, tuo vittu. Joo, siellä on viholli. Oho, siellä on väkeä. Missä päin? No se alha, vittu. Se tulee tänne päin. Se tulee suoraan tuolla mäkeä ylös. Se on yksi äijä vaan, hoidetaan pois se. Tuo mene. Ketä on? Kuoli! Se oli hieno. Teman kyyd. Jep. Miten me tehdään yhden quadbikeen, emme kaikki se kyytiin päästä. Hehehe, joo kai. Viis tyyppiä. Eiks sen oo, onks siin toinen vieras? Mä just rupesin toivottaa, että siin taitaa olla toinen vieras. Ei oo, se on kotti. Se on mun! Se on viis joka tapauksessa täällä. No mut kaks lähtee ajamaan edeltä ja etsii toisen ajoneuvon ja sit tuo sen tänne. Jep, no Proto, Matsu, me etteis toi sinne Asko, Miiro, min mukaan. Matsu, kamera. Okei. Okay. Hetkinen, siinä on menossa kaksi. Asko. Asko tulee mun kans. Mitä vittua? Eikä tulee. Mä menen tonne. Sä milloin sä lulit? Mä oon sappa, saatana. Me on tää vuoren pää, tai sitä mään pää. Vittu, sä oon väsynyt, että mä en pysty juoksemaan. Herre, eikö pysty? Noin. Mä vähän scouttaan eteenpäin, katon, että onks tää mitään ylläreä. Mä ootan, että sä tuut sieltä. Mä katon tästä vähän. Juu. Tossa on joku kylä tossa mään päällä. No, jos me käydään toi kattomas. Se kyllä. Okei, okay, me mennään tässä. Mä katson, mitä tää tyypillä on. Ai, mä löysin ifriti. Ifriti, missä? Se on suoraan tossa meidän vieressä. Onko se meidän ifritti? On. Tää on tähän. Siinä on rengas poikkeesi. Ah, se on tyhjä. Korjaa se. Joo, mä korjaan sen. No, löytyy toinen ajoneuvo. mä menen ampuja. Juman kyydis. Okei. Okay. Hetkonen, kuinka monta ihmistä pääsee ifrittiin? 5. Ainakin. Noni, se kuulostaa hyvältä. Kyllä me sit vissiin ifritin kyytiin tullaan. Eikä tule joo, me tuun kuskin paikalla. Ottakaa vaan aikaa, me tullaan mäkkiä ylös. Tää muuten on se meidän ifritti, koska tässä on ikkunakin ammuttu monta kertaa. Ottakaa vaan aikaa. Karaa mahtuuks ifrittiin viisi jatkaa. Jännä, sisäpäin näyttää, että siihen ei oo ammuttu kertaakaan. Sit ulkopäin näyttää, että siihen on ammuttu ihan vitusta. Riding back löytyy. Riding back. Riding ifrit. Tää helvetissä. Hyppää riding back. Onks se kaikki kyydis? Onks tää kaikki nyt kyydis? Oh! Täydellinen! Valta. Tänne mä... Eiku tää on just paikat meillä kaikilla. Täydellistä. Mihinkäs päin lähetä? Jaa, kuule. Eiks meidän pitänyt veneettiä? Joo. Hei, eiks täällä Lammäessu joku tommonen kalastajapaikka tuolla? Ei, se on J-Cove. Siis J-Cove vai? Ei, siellä ei oo veneet. Ei voi olla noin alus. Mennään tuohon eteenpäin tietä pitkin, niin se tulee joku tommonen... Musta tommonen lähin paikka on toi, joko toi Camp Tempest, eiku... Miten sä muuten annat tommoset käskyt? En mä tii. Tuolla on ihan... Mä käsket mun liikkumaan. Tuolla on tommonen kuin Camino Firing Range. Tuo ihan päässä. Joo, mutta tossa vasemmalla on Camp Tempest. Camp Tempest. Ketä ruksas ton paikan tosta? En mä tii. Mä. Ruksatkaa ne paikat, mihinkö tuohon haluatte mennä. Juu, se ois ehkä helpunkin. Täällä on toi Kirna. Kaupunki. Pieni kaupunki. Onks joku taas kertoa, miten ruksattiin? Kaksi kertaa kartalla vaan painat se ruksa. Vasen klikkiin painat. Sä tiedät, miten sä oot sen waypointin tehty, Matsu. Se, minne sun pitää liikkuu. Se on shifti vasen. Oi, niin. Joku vissin puheli tästä. Täällä vasemmalla ylhäällä. Joo. Ei pistin yhden ruksin tonne... Niin, lentokentälle. Siinä on vieressä toi satama myöskin. Katsotaas... Hei! Camp Tempestissä on ainakin laituri tommonen. Camp Tempest. Mises? Se on... Ai, se on tuolla. Se on Sirna Bay... Kyfib... Camp Tempest, tuolla! Mä merkkasin sen. Okei, okay. No mä pistän sinne merkit. Sit sen hiukasen alapuolella toi Sirna myös. Okei, okay, mennäs me sinne Sirnaasta ensin. Se on lähimpää. No oikeestaan voitais käydä tossa Trogos Bay, mikä on ennen sitä.
10. Siellä ei oo mitään. Ei, mut sitä kautta voitais mennä. Tai siellä on yksi joku tommonen juttu. Okei, let's roll. Jep. Vittu tää kulkee muuten hieman tää Ifritti. Niin Miiro, sä oot tykis vai? Joo. Okei. Onko ketään mahdollisesti pelannut Final Fantasy 8 mun ja no, Matsun lisäks niinku pikkusen? En. Pleikkarin läpi joskus. Niin. Ifritti muun muassa on toi se ensimmäisin niitä GF, mitä saatte sieltä. Mulla oli ne kaikki. Me tiedän, me katon naapurikanava Clouderilta, niin katon niitä niin Final Fantasy video. Mulla oli ne kaikki GF:t yhdessä vaiheessa. Joo. Oliko sulla jopa se vesiputouskaveri vai? Shiva vai? Ei. Ei Shiva. Se vaan se lonkero kaveri, se käärme. Okei, Vai Leviathani. Elikkä meillä on vissiin testa. Onko sun Tomb Raider? Mulla oli kaikki. Hei, kattokaa, onks tossa kyläs ketään? Tomb Raider on aika kova. Ei näytä olemaan. Tomb Raider. Joku lähtee jalkasi sinne kattelemaan. Mitä? Haluaisitte käydä kattomaan ton kylän? Hei, edessä vihollisi. Vihollisi? Hei, edessä vihollisi! Niin on! Mäppä pois. Jep. Älä. Miiro, ammu! Hetki. Kuka kuoli? Kuole. En kuollut. Kuole! Kaikki kuoli. Kaikki kuoli. Mä tarkistan vielä. That was easy. Mä ajetaan Miiron kanssa siihen viereen, niin lastatkaa kaikki tavarat tänne autoon. Älkää vaan ajako sieltä mun päältä. Kyllä se näyttäis olevan ketään. Muistettais turretissa on helvetin kova zoomi. Jep. Hei, katoppa sinne, tohon se ranta, niin kato, näet sä sieltä. Hetkinen. Ei oo mitään veneet. Meitpäin saattaa tulla granaattimiehiset. Mistä? Kato kartta. En mä nää kartasta ketään granaattimiehiä. Oo! Nääksä ne? Kartan mä... Ei vittu, tääl on ne lähestyy koko ajan, mä en kyllä näe yhtään mistä. En mäkään näe. No toi on jossain slopin takaa. Voi olla. Ne. Joo, nyt ampu! Teet ammutaan, ne ampuu teet kohti. Vätkä kyyti! Mistä? En näe. Shit. Mä näen yhden. I'm dead. Suolaa. Ne on puun takaa piilas. Sami suolaa pakita. Suolaa se puun se paskaks. Mitä? Pakita hiukan. Aa, tossa. Kuka ryömii? Asko ryömii tossa näin. Tulee. Vittu, ne menee koko ajan tossa satanan puun taakse piilas. Joo, minä näen. Siellä menee. Tuli pois. Ohi. Osuit. Ei kuollu. Nyt se... Nyt kuoli. Siellä on niin, voitteko te kertoa, missä päin nyt on? Mä en saa kompassia näkymään. No niinku suoraan tossa menee... Rannalle vai... 4-5. Kato kompassista 4-5. 4-5, elikkä se on tuolla ylämäessä. Joo. Siellä menee taas yks. Joo. Kuoli. Siinä taisi olla molemmat. Hei, siellä tulee auto! Auto, meidän takaa. Takaanta? Ammu se! Se on se Ifritti! Ammu! Ammu renkaat! Ammuin. Ne tyypit tuli ulos. Ammu! Tyypit tulkona! Jatka ampumista! Onks meillä nyt toinen? Siellä on yks Ifritti! Siellä on vielä yks. Se on saa tossa auton takaa vissiin. Tuo mäen takaa. Ei siinä auton takana ainakaan. Joku läks ainakin juoksemaan. Siin menee! Niillä... Se on sieltä tulee kaksi asemaa! Ammu! Lataa! Perkele lataa! Mä jään sen yli! Kuoli. Ei tappoi jo. Okei. Tuo kylässä on sit sakkiin muuten sit varmana. Mennäänkö sit tohon toiseen Ifritin, kun sitä täällä enemmän konsukkuteen kuin mun... Otetaan molemmat Ifritit ihan varmuuden vuoksi. Jännekin. Mä tsekkaan nää. Sun pitäisi kori... Mä löysin GPS. Hyvä. Oli GPS. Mä korjaan sen toisen Ifritin. Okei. Ottakaa niitä sinkoja sit niiltä tyypeiltä, kun siellä oli ainakin yhdellä. Mä voisin ottaa yhden sinko. Täällä oli yhdellä laismäsin. Toinen Ifritti näkyy tuo kaukaa. Tuolla kaukaa menee toinen Ifritti. Kattokaa vähän tarkasti nää tyyppejä. Nollas menee. Tai... Nolla lähetyy tuolta jakaa. Meikä ottaa tää hevimäsinka, niin tätä äijät. Se on 750 metrin päässä kyllä. Lähestyy. Tai... Jos se menee tota tiet pitkin, se tulee tänne.
On, niin täällä ei oo millään enää singoa mahdollisesti. Täällä on ainakin näissä ifriteissä on auto, no, singon kute. Pitäskö, Miro... Täällä on ainakin pakettikutei täällä yhdellä tyypillä. Okei, ei, nyt mä... Näetkö te mitään merkintää tossa? Kun mä laitan tommosen merkin ifrittiin. Tai, joo, mä näen ifrit HMG, mä näen sen. Misäpä? Kato karttaa, sä näet sen kartasta mun tietäkseni. Joo, mä näen sen. Tarkoitin, että näetkö te ilman karttaa sitä? Joo, näkyy, se tuo kaukaa menee. Okei, hei. Nyt isäpäin. Hei, otta yksi kerralla. Näkyykö semmonen punainen se ifritin teksti? On joo. Nyt mä keskitän sen verran. Miro, ois karkvin, sä hyppää toisen ifritin, jos siinä on enemmän kuteja? Oisko mitään? Katsotaan, onks siinä enemmän. Siis mä menen sit, jos Samppa hyppää siihen, missä Miro on, niin kuskiks. Samppa saa kuitenkin aika suhteellisen hyvin ajaa. Kumpi haluaa ajoa? Matsu vai Asko? Kumpi teistä ajaa? Ei, tässä on, tässä on vähemmän kuteja. Sinä uemmas vai? Kummas on vähemmän? Tossa uudessa. Okei, no... Otetaan myötä Takimainen. Okei. Okei, eli käy Proto, Matsu ja Asko, se etumainen auto. Joo. Okei, saatte... hyppää... Ketkä on tykeissä? Mä voin hyppää vaikka tykkiin. Älä ei kannata sit täyttä automaattia ampu, kun noi tappaa tässä yhdellä kudilla noi viholliset. Ja juman ketä tiedä ajaa? Voinko minä ajata? Saat... Mä ajan sit varovasti. Ole hyvä. Joo. Ole hyvä. Varovasti. Okei. Okay. Asku, hyppääksä tähän kyytiin vai hyppääksä Santa ja Miro kyyntiin? Tämä. Ei sulla väliä oikeastaan, et mihin menet. Kummas tuntuu paremmat. Eessä vaan takaa. No hyppää nyt nopeen siit. Se on jo aivan sama, kumpa hyppäät. Kunhan päästään liikenteeseen vaan. No, hyppää siihen kyytiin, me mennään Miron kanssa eeltään vähän tutkimaan tuon rantaa. Mä röstän medikaveja tää tuolla. Tässä on kyllä sitten salamäs jarrutella kyllä vähän tää mennä, että aika nopeasti menee eteenpäin. Vaikka ei oo nappi pohjas. Tai ees mennessä painaa eteenpäin mennä nappi. No niin, niin mennäks me nyt Matsu pointin? Onks muuten tässä driverillakin joku turretti käytössä? Ei oo. Okei. Okay. Saaks täs ifritin, kun mä taas toisen skoopissa? Miro, täällä tulla, eiku tossa, ifrit huo, ai ku tootte tos, joo, ei mitään. Me ollaan tää rannaa tällä hetkellä. Joo. Mä lautata okay painaa täällä. Mun piti sitä kysyä, että onks tässä joku lämpökamera tai tämmönen tässä toisesta tai tykkimuodossa, kun tässä on tää punainen tähtäin keskellä tätä ruutua. Hei jätkä, tuo menee helikopteri! Missä? Meidän takana! Ai joo, katos vaan. Ammutaanko alas? Ei tarv... ei sit oo mitään haittaa. Ei sit oo mitään. Niin, eikä me... No jo vaan niitä kuljetuskopteri, niin tuhlata vaan kuten, jos niitä aletaan ampua. Jep, eikä me muutenkaan haluta helikopteri paita tällä kertaa. No niin, totta. Ollaan painettais meidän tilanne täs. Jep. Okei. Okay. Koitetaan vähän tätä kommunikaatioa vähän systeemiä vähän parannella, että yks kerrallaan puhuu, jos joku puhuu, niin toinen menee hiljaiseksi. Joo. Yes. Se olisi ihan vain joo. Meit kuitenkin on viistas. Mikä on seuraava suuntima? Seuratkaa minua. Hei. Vissiin sinne toiseen lähimpään peihin. Joo, se on tossa 500 metrin päässä eessäpäin. Joo. Nyt mieluusti sit se motiva, et kaks tai molemmat kuskit Samppa ja sit Matsu kommunikoi aika paljon. Ja sit tietysti Miira ja minä aika paljon kommunikoidaan. Toi, koitetaan vähän kattoa, et miten nyt täällä menee sakkiin sit, et eli tiedetään mihin alipua. Niin, et kaikki kommunikoi paitsi Asko. Niin, paitsi Asko on hiljaa. Siellä on äijä, Miira, näetkö sä... Moro, Matsu! Miira, näetkö sä ne äijät sä? Saisit voinut vähän varoittaa. Tosa. Näetkö sä tuon rannalla? 200. Mä en näe 200. Ota mä. Yks on vielä. Puoli. Mä siirry vähän tästä. Saat paremman näköala. Yks lähestyy tuolta. Tuolla. Vittu. Työ ohjaatte silloin kun tulee Matsi. Mä en näe. Saat bus. Se meni taloja puskan taakse. Mä en enää. Tykkimiehet ohjaa silloin Matsin aikaan. Silloin työ käskette mihinkä päin liikuta.
helikopteri. Se lähti varmaan se toi varmaan tuota tiet pitkin, jos se seurataan. Tos juoksee äijän rantaa pitkin, no, mä en pitkin. Tuo tulee helikopteri, suoraan edestä. Taivaalle. Se on kuljetuskopteri, ei mitään hätää. Ei siinä aikaan tykkää näitä oleva. Se laskeutuu muuten tänne päin. Mm-hmm. Se pudottaa infanteria sitten, et... Kyllä siellä on porukua. Siellä on toi ifritti. Ifritti suoraan edessä. Ees! Juu, siinä on! Se tulee sieltä. Ampuka! Oikealta! Tossa! Ampuka pas! Siinä on granaati heti päällä! Ne tuli ulos! Tuli ulos! Siellä ei tainnut olla muuta. Ei siellä tainnut olla, kun vaan se kuski mulle. Oli siellä äijit, ammuitte ne kaikki. Joo vai? Ketä hyppäs pois? Minä! Kuis sä hyppäs pois? Hyppäsko kyrpikkää? Otaks sä se itelles vai? Mä hyppään tutkimaan. Mä katon kutimääriä. Mä korjaan se. Mä koitan vähän vilkulla tää Sifritin. Sähän näet tuolta... Niin, sano vai. Tässä on täydet. Tässä on täydet kuulit. Yläpuolella. Näkyyks sulla se helvetin kompas, pien muotoinen kompassi? Juu, näkyy. Totta kai. Okei, hyvä. Tammi, tässä on täydet kudit. Okei. Asko, ota se toi meidän vanha, niin me otetaan tää uusi, kun tässä on täydet kudit. Okei. No mut sullakin on nyt omaa ajoneuvoa sit, niin sä voit kommunikoida yksinäs siellä. Vittu, tää auto on ihan paskana. Ei. Jatketaan matka. Eikö hetkinen, pysä. Stop! Pitää kattoo seuraava pointti. Mulla maistuu vieläkin raksi suussa. Ah, tonne eteenpäin, niin siellä on vene. Tuo Camp Tempest, siellä oli pistetty vene kysymysmerkki. Asko, et pääse soolelle. Mä unohdin taas, miten... Ajo, joo. Siisti. Katso, breikitkin ihan hyvät. Asko, hei. Me mennään kärjäs. Mitä? Me mennään kärjäs, se meet keskelle. Koska sulla ei oo tykkimies, niin sieltä menee ensimmäiseen. Saat meidän HVT. Eli high value target. Niin, sä oot meidän VIP, sä pysyt keskellä. Eikä oo. Mennä vaan, että sä oot tällä hetkellä sä oot täysin, sä oot pelkkä taakka meil täs. Eikö, se on meidän kenoposteri. Se on meidän decoy. Mitä vittu sä Asko duunaa? Sä oot varsinaisen erokas HVT:ks. Kumpi nyt on sen? Älä ajoa perään, Matsu! Älä vaan ajoa perään! Mitä Asko teki? Mitä vittu ne teki? Älä Matsu vaan ajoa sinne tai muuten mä kuulmat. Mitä vittu? Se ajoo siitä, se luli, että sä pääsit ylös, mutta hyppäät suoraan päädellä tonne. Voi vittu Asko! Pakko kokea! Miirrotus kattoma! No niin jätkät, back to business. Me hoidaan sen ifritin poistot. Älä nyt tee mitään. Joo. Ei. Ui saatana! Mikä meni puhulla kudii? Meillä on vielä autos lisää. Matsu, varron nyt. Varron nyt. Inventori. Ja sieltä raketti. Noni. Me lähdetään edeltä. No miksi sä nyt ladannut sitä? Liikuiks me muka? Ei herra huut, me mennään edeltä. Juu. Matsu, varovasti sitten. Älä mene okay. Talla pohjas missään nimessä. Onks Asko autos nyt? Joo, se on meidän. Se on meidän kans täällä. Okei. Okay. Voi vittu oikeesti. Ehkä turvallista. Ei toi, mä suosittelen kiipeämään tän mäntymäen ylös. Mäntymäki! Me voin kuvitella mitä auton Askon navigaattori sanoo. Nyt tässä, käänny vasemmalle. Mä lähden, mä olin kokeilla kaikkea rappeja, mut se, tää olikin paska auto, niin mä sanoin, ei se ei ilmestu. Seuraavasta mä en nyppylästä. Käänny vasemmalle. Suoraan heti saatanaan semmosen vitun kuoppaan. Ei helvetti. Jep. Skuttaa jos voi nähdä, et löytyykö mitään. Mä yritän kattoo. Okei, hei, tuolla on ifritti. Missä? Se on vissiin miehittämätön tällä hetkellä. Tuolla toisessa beissä.
Joo, siellä näyttää. Pitäisikö ampua raketin se? Puu edes. Siellä on keskellä. Tuolla näetkö se, kun tuolla on noit vitun. Joo, siellä on neljä äijä. Siellä on neljä henkilöä näkyy. Mä en näe niitä niin hyvin. Asko taitaa vetää. Asko taas sooloille. Asko perkelänys! Et sä mikään Terminaattori ole. Siellä menee meidän lifesaveri. Ei, pitäisikö meidän ampua raketin se auto? Ihan varmuuden vuoksi. Mut jos sä ajat vähän eteenpäin, että mä näkisin beissiä, kun tossa on puu edes. Joo. No niin, nyt näkyy. Pääsit. Kyllä siinä on sinun sakki, siinä vitun. Niin, jysäytän se. Tyhjä se on. No ei se mitään. Ei oo, kun mun äijä huus äsken. Ei oo kauaa tyhjänä. Mä merkkasin, se näyttää, että se on tyhjä. Mä zoomaan niin paljon, ei siellä näy ketään. Hei, tuolla on kyllä aika paljon vihollisia. Tuolla on aika paljon vihollisia. Sniperi vasemmanpuolisessa alemmassa rakennuksessa. Siellä oikeastaan, ei vittu, tuolla Watchtowers 2 henkeä. Isosta rakennuksesta hyppäsit 3 henkeä ulos. Näeksä? Joo. Mä en tiedä mitä tästä zoomat on. Miro, miten sä zoomaat? Plussa ja miinus nubadis. Mitä vittu, eikö auto hajonnu? Ne juokse sinne Ifritille. Ammu ne Ifritin. Ifritin luokse menevät. Oi, hyvä. Koko Ifritti paskas. Noni osku. Sieltä tuli mäestä. Auto vähän. Mäestä lähestyy muutama henki. Mäestä, mä näen muuta kuin puskaa, saatana. No, mä yritän vähän ottaa. Menkö Miro lähemmäs? Ei, täältä on hyvä ampuu. Noni, ei, just tuolla oikealla. Oikealla just ton beissin ulkopuolella. Mulla on puu edes. Oikea alakulma. Ah, nyt mä näen yhden vihollisen. 344. 344? Suuntima. Siinä kuoli yksi. Tuolla, näkyykö? Siinä menee! Toinen tyyppi. Tossa. Se seisoo tossa noin vitu tyhmänä. Liiku. Näkyykö? Tossa joo! Osu päähän. Ui, headshot! Kuoli. Hyvä. Noin. Okei, okay, onko muita? Me stormaattiin tää peissi aika tyhjäks. Mä yritän vielä, Matsu, oota Matsu. Me mennään Miron kanssa lähemmäs. Annetaan Asko eka mennä pois tieltä ja mä scouttaan vähän aikaa tai sitten näin. Menkää TD-ltä, niin mä katon tuleeks täältä mitään. Mä tsekkaan mappin tässä välissä. Miro, pysy se tykis, me meni jala. I see Sami. Jep. Box. Me katson, että näissä taloissa ei oo ketään. Ei näy varmaan. Eikä tieltä tuu ketään tänne päin, ei. Ei, en mä näy ketään, et tieltä tulis. Joo. Ei näy, et ketään tulis. Joo, yes. Tän tyhjä. On tyhjä. Ei mitään. Kiitos Miro muuten, kun kerroit, mä saan zoomaa tuki täs. Tästä on oikeesti apua. Meidän käsyltiis on. Mä kuolin kerran, Asko kuoli kerran. Ja te muut kuolitte 2 kertaa. Ei, me kuulu kertaa. Mut hei, kato, kun Joo, 2 kertaa. Mä lähti alkukäyntiin huonosti, mutta ei se. Kyllä sitten vyhti kasvoi, kun päästi vähän. Mikä vittu tuo järvessä on? Vittu! Mä katsoin, että sillä oli merimiina, mut vittu se on kivi! Okei, meillä on tässä nyt muutama mahis. Meillä on suoraan edessäpäin lentokenttä. Ja sen jälkeen tulee se Marina Bay. Miro, ajaks tuoks auton vähän minun lähemmäs? Saaren itäpuolella siellä on Camino Firing Range ja siinä on 3 muuta beitä. Ja välissä on Air Station. Meidän ja Limeribayn välissä on Air Station. Me lastaan autoa vähän raketteellisä. Joo. Jatketaanko matkaa lentokentällä? Miten olis? Vai lähdetäänkö me tonne saarelle keskustaan kohti Air Stationia? Ja ei, siitä me kohti Limeribayn ja Kairossa Air Stationissa musta oli kopterei. Niin, mutta jos me niinku mennään eka sinne, stormataan se paikka paskaksi. Sitten mennään Limaribayhin, Kairos Bay, Camino Bay ja sitten loppujen lopuksi Camino Fire Range. Ei, kattokaa muuten, onko tää bases mitään aselaatikoita? Joo. Mut nyt jatkat, sit kuunnellaan hyvin tarkkaan. Matsu sanoo uudestaan, niin kaikki nyt kuuntelee. Kaikki kuulolla? Joo. Joo. Elikkä, meillä on tässä mahiksena seurata tätä rantaa kohti lentokenttää ja sen jälkeen Marina Baytä, missä saattaa olla vene. Tai me voidaan stormata toi Air Station, mikä on tuolla ihan saaren keskustassa. Merkka karttaa se. Oiskaan, joo, tossa. Siitä
edetään mahdollista venettä kohti. Ja siitä taas uutta mahdollista venettä kohti. Ja siitä taas kolmatta mahdollista venettä kohti. Ja sitten tonne. Siinä olisi kyllä. A-vaihtoehto olisi Marina Bayhin lentokentän kautta. B-vaihtoehto on niin tuonne keskelle. Sitä lataa paskaksi vitusti. Jep. Meitä on 5 tällä hetkellä. Ketkä haluaa mennä lentokentää päin? Nyt ihan vaan rohkeasti sanoa sitten. No me ollaan aina menty lentokentälle. Eli stormataan se niin vaihtoehto B. Okei. Okay. Toi, että mennään keskustan läpi. Jep. Ja jos sieltäkään ei löydy, niin sitten me mennään sinne lentokentälle. Air stationin läpi. Kun toi tie vie suoraan sinne. Tehdään näin. Se on sit sovittu. Sounds like a plan. Jep, meikä hyppää kuskin paikaa. Eli ensimmäinen pysäkki. Air station. Mikä vittu? Mika. Air... 2B. Mike. Ai se on Mike. Mä katsoin, se on Mika. Tosta tiestä pääsee, kun menee sinne. Ootsä valmis? Hyppää kyytiin vaan. Mä kävän se vessas. Ai sä kävät vessas? Ei me pitkään. Otetaan vähän aikaa, että Miro käy vessas. Jup. Niin, kato, kun mä menasin, että mulla on kuitenkin niin vähän kuin teitä tässä enää, niin en mä yksin saa mitään sit alas. Että kyllä se milloin Miro pitäis olla sit mukana. Mm. Elikkä jos me sitten tehdään sillain, että te johdatte. Juu. Minä ja Miro perässä. Jep. Minun on kyllä ihan pakko kattoa, toimiks tää vene. Me on vähän pakko tehdä niin, että me niinku minä ja Miro käskytetään aina niitä kuskeet. Me pystytään sit saamaan ammuttu. Jep. Ja sit ne kuskit taas opastetaan teitä, että missä näkyy tyyppejä. Suurin piirtein joo. Tähän asti hyvin tehty työmatsu. Kuten myös. Tääkö ihan varmasti tarkistaa, että täällä ei oo sukellusvenet? Sukellusvenet? Tässä on sukellusvenet. Niin on sukellusvenet, sit sä saat sukelluspukojakin. Sit sä saat semmosia vedenalaisia, semmosia harppuuneja tollasia, millä sä olit ampuu. Jep. Joo, ei ollu ainakaan täällä. Niin kamee tämmönen militaari fiilis, kun kaikki on niinku ihan tämmönen niinku... Saatana serious BSNS. Serious bullshit. Eiku serious business katoo BSNS. Ah, serious pussiness. Kato... Kun... Vittu ku pierrettä. Onhan tutkiskelu. Tiedätkö sä, et löytyyks Harma kolmosen Daysmodia? Mä en oo varma. Hei Asko, pystytkö sä kattoo, pystytkö sä healiin minulta jotain? Otas me alas, noin. Mä voin antaa toi Asko sulle muutama... Ei ku vittu, kun tuolla on kummiskin sulla... Ja Askolla on se oma medkitti, se iso medkitti. Ah, okei. Okay. Mitä mä medikki pystyy käyttämään. Mulla on muuten toolkitti mun repus, mä pystyn korjaa kans vehiklejä. Et pysty. Ei sä kuka. Pystyt, mikä sun klassissa on? Mä oon team leaderi. Niin, et pysty. Ja sä pystyt vissiin disarmaamaan pommeja, jos sä löydät niitä. Ei pysty, combat explosive specialisti pystyy. Ah, okei. Okay. Tykkö mä nyt vähän vippaan nyt tätä. No mitu vähän lähemmäs, kato pystyt se tekemittä. Jos ei okay. Pysty, niin... Matsu. No, mä no sit tässä minä ei ole mitään vikaa. Mä ihan varmuuden vuoksi vaan halusin katsoa niinku, ettei oo mitään. Ei. Niin. Matsu, mulla tulee tästä mieleen, kun mä painan tosta riding back, niin mulla tulee mieleen Borderlands. So riding back and will be off. No niin. Se saatana on voi... Hyppikää kyyti. Löysin muuten toi... Mä oon varmaan pikkasen jäljestä, mut löysin mistä noit rukseja poistetaan. Hyvä. Täältä kartasta. Delete! Jep. Saa vähän siistiä. Shit's about to get killed. Asko, mitä hetkinen? Asko, mitä vittu? Se oli minä. Why you do this? Why you so nazi? What the fuck, Gubi? Why you do this, Gubi? Jotenkin vaikuttaa, että Askolla puuttuu yks paita. Paita? Fuck you, Dolan. No combat medikille ei oo täys puku päällä. Is everyone ready? Joo. Hyppää Vasko kyyti. Joo.
No niin, menkää tuo ajalta. Ei, kun teemme teille. Ah, joo, me mennään ajalta. Siitä vaan. Mistä en pidä shiftiä pohjasta? Häh? En pidä shiftiä pohjasta, ettei mennä liian nopeasti. Juu, ei sit sovi mieluus. Ei sovi, sit jos sä sanot, että sä pysähdyt, sano sit mieluus sitten, niin... Jup. Vähän etukäteen. Sit Matsuki tietää, et jarruttaa, kun se mennään säskeekin vetää perseeseen, saatana. Mulla on tässä pieni viive. Ennen kuin mitään niin kuin tapahtuu. Pidä tämmönen hajurako. Juu. Hei, kuunnaka! Hei, seis. Seis. Sammuttaako moottorit? Kuuliko teistä äsken kukaan muu kolmat autoa? Ei. Ei. Okei. Okay. No, jatketaan. Hei, on ottakas aikaa. Vatsu, sammuta moottori, please. On jo. Kyllä mä pienen äänen vaimeen kuulee. Täällä on varmaan ifritti jossain vähän kauempaa lähistöllä. Kyllä mä ihan tommosen ihan saatanan vaimeen okay. Kuulee. Hys. Kaikki hys. Mä vaan kuulen vittu. Mä en mä kuule niin saatana vaimeen. Mennään eteenpäin, mä luulen, että tulee meitä vastaan ehkä. Okei, okay. Tykittäjät... tai oikeastaan... Todennäköisesti tulee tos mutkas meitä vastaan. Jep. Me ollaan Miiron kanssa vaan MG-miehi. Tai oikeastaan Miiron sais olla valmiin, ettei me vaan tykitellä noit perseeseen. Pysähdy! Tuolla oikealla, 90 hiukan jälkeen siellä on. Pakita Sami. Oot. Miekin näin just äsken jotain siellä. Onks se siellä? Vähän enemmän. Siellä on jotain paskavaisia mitta olla. Joo, se on tommonen rikkinäinen APC. Okei. Okay. Otko ton matko? Että kun löytyis GPS. Hyvä Miiro, kun sä oot Lappin valppaana, niin... No Miiro näkee paremmin kuin mä ainakin. Juu. Katotaan, että tossa... Ei oo tostakaan. Lähdetään oikealle. Jep, tätä teiltä pitää. Sit se on kans Miiro hyvä puoli, kun Miiro huutaa aina saman tien noin numerot, mihin pitää kattoo, niin mä ainakin sit tiedän, mihin suuntaan kattoo. Hei, tossa on toi kampanja kohta. Se kampanja ensimmäinen kohta, mistä lähtee tonne mettä juoksemaan. Kopteri on. Toi on kopteri taas. Jep. Se on... Onks se... Se on kuljetus. Orka. Ei ainaskaan... Näkeeks tykkimiehet siinä aseita? Siinä on alla kyllä konekiväri, mut ei siinä muuta sit ole. Ei oo mikään... Onks se varma, että se on konekiväri, kun... Ei noi on musta ikinä hyökänny meidän kimppuun noi kopterit. Eihän kopterit yleensä... Plus sit siellä... Niin, sano vai. Ettei ne kopterit yleensä hyökkää ennen kuin rupee käyttää jotain räjähteitä. Joo, se näytti enemmän edes. Just tommoseen... Edessä! Ifritti. Kaikki kuoli! Ammu! Sieltä tuli yksi ulos! Miiro siin! Suoraan edessä! Kuoli. Jes, hyvä. No, Askolle uusi auto. Musta tuntuu, että torkka laskee. Savi korjaa. Hetkinen, eiks toi... Sä sanoisit, osko et sulla huono ammat huonossa kunnossa? Hei, tossa on granuheiti. Onks tässä granuheiti? Se on granuheiti. Okei, okay, Miiro hyppää tähän kyytiin. Tää on... Vaihdetaanko me ajoneuvo? On teidän vanhaa. 96 granaattia. Hienoa. Oota vähän. Kuinka paljon... Matsu, älä nyt liiku. Matsu, nyt et liiku. En. Mä katon, kuinka monta pattia teillä on tästä ja vanhassa. Kuka meni kuskin paikalla? Siinä on melkein täynnä siinä vanhaa. Se on yksi lippu. Me vaihdetaan siihen teidän vanhaan. Noh! Mä en halu tonne! Siinä on melkein täysi lippu. Me toiset puolet. Ei mä halutkin sisällä. Melkein täysi lippu se yksi varo. Tästä jätkät. Mä keskeytän nyt hieman. Meidän tarvitsee löytää bensa-asema. Jep. Asko, ota se toi kolmas auto. Tarpeeksi. Eh? Ota se toi kolmas auto. Kestää vielä pitkään kyllä. Ja varma kans jo. No ei se musta laskenut tässä, kun me ollaan ajellut. Okei, okay, nyt sit seuraava kysymys. Onko granaatinheitin edes... Kulkeeks se edellä vai takana? Edellä totta helvetis, koska granaatinheitin. Isompi tulivoima. Okay. Nyt kun kumminkin uhkaa edespäin, niin jos Asko pysyy takana. Jep. Joo. Mielellään Asko, jos pysyisit tällä kertaa takaa. Niin. Sitten jos... Ei millään pahalla, mut... Sitten jos tulee semmonen tilanne, että tarvitsee vähän digoita, niin sit saat kyllä lähteä ajamaan. Niin kuin mies sanoo.
Saat mennä rämmää kaikki mitä näet siinä vaiheessa. Paitsi meijät toki. Niin mennäänkö mennäänkö me jatkaisi niinku tätä tietä pitkin eteenpäin nyt? Joo, tää vie suoraan sinne. Okei. Me koitan pitää itteni sen 40 vauhis ne. Okei. Et... Eiks tässä oo, eiks tässä oo vittu jossain se... vitun... Mikä tän nimi on? Cruiser mode. Niin. En mä muista. Eiks tässä oli? Ei ku vittu, ei. Se oli Eurotraxin moottorissa. Mikä? Mitä? Mitä sä voit sekoittaa Eurotrack-simulaattorin tähän? Niin mitä sä kysyt, et onks tässä? Et pysty tässä... Varo, mikä? Cruise control. Sä et pysy ilman kaasuttamassa. Kyllä tässä on sellainen, että ajaa hitaammin, vaikka painaa kaasu pohjassa. Mistähän nappoissa on? Tuolla on se paikka, nyt kannattaa olla varu... Tupla A ja S kokeilla. Seis! Okei. Okay. Katoppa Miro sinne päin. Minä olen ihan varma, että minä Ifritin siellä... Ihan siellä basen ovella. Se on puitte edes aika ilkeästi. Ajakaa pikkusen eteenpäin, jatkat. Pysäyty. Matsu nyt jarruttamassa. Korkeamman maastoon, nähdään paremmin. Hei, mikä piippas? Joku tööttäilee. Asko. Joo, siellä on Ifritti. Ota. Granu heiti Ifritti vielä. Onko semmonen fiilis, pystyt ampua sen täältä asti? Kyllä mä pystyn, mut se on tyhjä tällä hetkellä. Matsu. Ei, mitä, hei, se on vaan parempi, että se on tyhjä, niin ammu paskaksi. Hitto, tuolla edes on paljon porukkaa. Jep. Mä yritän seis. Vielä. Älkää ampuka. Sori jatka, mä keskeytän. Se ei oo tyhjä. Siellä on yksi jatka vähintään siinä kyydissä, mä tiedän tämän. Seis! Kyllä sen kuskin taitaa olla. Okei, näkyy yks. 3, 4, 6. Ainakin 8 tyyppiä näen tossa edes. Katotaan jos... 9 tyyppiä. Siellä on... Tuo kävelee näitä tyyppejä. Se on aika paljon. Siellä näyttäis olevan joku... Onks toi se Ifritti just tossa noin siinä portilla? Kuka ampuu? Mitä? Siinä on äijä. Mulla on vähän semmonen fiilis, että aina pata slotin RPGn kanssa. Joo ammu, siinä on kuski siinä Ifritissä. Helikopteri vasemmalta. Ei vittu, se ampuu raketteihin, väistäkää! Aaaa! Oi! Ampukaa se, ampukaa alas! Matsu ajaa. Mä yritän ampua vauhdiksi. Ota Asko ennakko, ammu eteen, sen eteen tai ylöspäin. Okei, okay, joo. Vittu, okay, mä en näe sitä enää. Tuo se menee. Hei, siihen osus! Ei vittu, mulla laki. Se on... Perkele, en osunut siihen. Mä ammun sen Ifritin ennen kuin... Okei. Se vissiin alkaa meinaa tähdätä meihin. Okei. Okay. Ammu saatana. Se lähti liikkeelle. Se putoaa! Mä ammuin siitä kuskiin pihal! Eikö, ammuit peräropellin paskaksi sit. Ammuinko? Ammuit. Se pyörii niin vitusti. Ifritti lähestyy sit meitä. Eep, sinun peräroottori paskana, koht puto. Noni, nyt oi, tippus, nyt tippus. Syö paskaa, puora! Jep. Suoraan noitten beissi. Jätkä, okay. Se Ifritti siit beissist muuta lähti liikenteeseen. Jep. Se on tulos tänne päin. Mien osun, ampusin kaksi kertaa ohitte sit. Oli liian kaukaa. Helikopteri! Toinen! Mistä suunnasta? Toinen on tulos. Miss vittu se etelä? Kato mut si... Ei tuu Matsu! Se on suoraan meidän edes. Se on suoraan meidän edes. 170. Siellä. Se on samanlainen! Ata homo! Muista ottaa ennakko. Juu, mä otankin. Tyhjensikö se auton? Ei vittu! Panokset loppu! Perse. Se kattoo meit päin vihasesti. Väistäkää! Mulla on heavy machine gun, niin meitä rähmällä ja... Mä ei millään haluis menettää. Asko pysäytää. Okei. Jätetään tätä. Amo nolla. Sinne putos! Mitä? Sinne putos! Ai onks sit kudit loppu vai? Joo, tää on amo nolla. Sinne putos! Nolla kuti tää Ifritiksenä. Are you fucking kidding me? Eiku het... Joo. Mikä on tsekkaassa helikopteri? Hei, helikopteri. Ei, muuten tippunut Sami! Häh? Lentää! Perkele. Kato vaan. Se on vihainen.
Se on vihane, se on vittuuntunut nyt. Kertokaa, kuinka kaukan se on? Siinähän se menee. Mitä en tiedä. Osaatko joku kertoa kuinka monta 100 metriä? En osaa sanoa, kääntyy tänne päin. Niin tekee. Okei. Vittu. Varokaa. Mä pistän itselleen granaatit päälle, jos se lentää vielä noin läheltä, niin sit tippuu saatana. Okei, mä lähden jalkasin tonne. Mikäs vittu tää nyt on? Miiro, missä tonne kunnossa base. Toinen auto? Missä? Mä lähden jalkasin base. Aika hyvässä kunnossa. Ollaan kunnossa, mut ei oo kutei. Okei. Okay. Okei, okay, okay, se kiertää tätä kautta. Joo vai? Vittu pari rakettia ampuja, kun meni paskaks. Se kiertää etelän kautta. Se lähestyy teitä etelästä. Ei ku vittu korjaa lännestä. Siin tulee. Se sinne menee. Jep. Ei se... Ei toi ollu hyökkäyshelikopteri. Toi on pelkkä kuljetus. Toi on eri helikopteri. Paskan marja. Kyllä muuten ampuu. Okei, sieltä se tulee. No, ammutaan sieltä alas. Nyt we go sneaky as fuck, okei? Okay. Mulla on skouppi tässä. Mut miten sit toi Infinityn kanssa, ei me sitä saada alas. Ei, nyt me ei keskitytä. Se on tossa muuten mäellä vielä taas. Se kääntyi niin, takasin. No. Niin kääntyikin. Sieltä tulee uusi ifritti. Se tulee suoraan tietpisi. Tuu tulee vai? Se tulee tänne päin, Matsu on kuteen. Kuteen Matsu. Aihan sanoo idea. Zeta. Trust me man. Granaatteja vai? Mikä toi pilotti tossa minne? Edessä menee. Voi! Kuka? Tontti Miiro nähti! Hei, meit seurataan sit jätkät. Joo, mä tiedän. Tulee tietäpisi infantry. Niin just taisin ampu rifleemäni, joka seuras meitä. Oli nyt meidän autojen vieressä. Hyvä, et me jäin taaksepäin, kun se seuras meitä. Helikopteri lähestyy takat. Jep. Vittu, se lentää niin lujaa, ei vitti tuhlata raketteja siihen. Ei kannata. Eikä meillä ole Titan, sitä AA-launcheri muutenkaan. Ei. Tai sillä Titanin voi ampua molempia ohjuksia. Sillä voi ampua molempia, jos on vaan niitä ohjuksia. Hei, mä keskentän sen vertaa. Miiro, toi oli kyllä niin saatana hieno osuma, ettei mitään rajaa. Kuka muuten sen ampui tällä kertaa sen helikopteri? Ai alas vai se? Ensimmäisen. Niin. Siis se oli minä, kun mä ammuin sen ihan vittu tonne niitten beissiin, että se räjähti. Perkele. Onko se ifritti vieläkin siellä etuovella? On. Mä just yritän hankkiutua sit eroon. Mulla on yksi RPGn kuti vielä. Älä tuhlaa. Mä tuhlaan mun granaatin heti. Onko siinä kaksi ifrittiä siinä ovella? Askollakin on siinä, saatana. Se ifritti on mua musta, se on paskana. Vittu. Eiku ei oo, on se henges. Beissistä lähtee vasemmalle tielle väkeä. Siellä on yksi ainaskin. Joku ainakin ammuskelee vähän granaatin heittimen kanssa. Sulla minä. Okei. Okay. Voi vittu! Mun loppu räjähtävät. Mulla ei enää smokeit. Tossa on äijä! Mitä vittu? Mihin helvetti se... Mä ammuin sen, sä yritti röömit tommosen vitun aidan alle. Ei, mut tässä meidän takana on! Tässä keskellä on! Tos! Okei. Okay. Perkele! Sinne taas mennä ifritti. Jätkät, mennä sitä jäädä risti tulee. Liian alas. Kuitenkin sitä jätkät, mennä sitä jäädä äsken risti tulee. Okei. Okay. Toi nyt sitten yks kerralla on mieluusti taas. Toi, mulla ois yks kysymys. Miks sen otettu niitten ifrittiin tosta ovelta? Hyvä kysymys. Jos mä näen se ifritti. Kattokaa, jos se ifritti on vielä, ei oo räjähtänyt vielä kokonaan, niin me saadaan... No ei se oo liikkunut tosta mihinkään. Kyllä sen voi korjata. Siinä on valot päällä. Kannattaa. Se on päällä.
Menosko jatkaa tulla eteen, Miro? Keikataan saut. Sano, että tolla jatkalla on sinko. Ammusit renkaat paskaks. Konekiväärä. Hei, siellä on tykkimessä, siellä on tykkimessä, se tähtäilee teit. Menkää piiloon, piiloon, piiloon. Me heitän granaatin siihen. Älä mene sen viereen. Au. Asko? Onks se sinä tuomio? Se tähtää sua. Sä typpäs yks pois. Basin sisällä on auto myös. Always running away! Kuoli saatana. Jep. Siellä on basin sisällä siitä sakki ihan vitusti, että tässä tiedätte. Me fiksaan tän auto. Joku yrittää snipputtaa teitä basist. Mä hiilaitten äkki. Jep. Mä varikoin sit renkaan, et mä mitään muuta rikkonut. Minua vähän arveluttaa nyt tän ifritin ottaminen, kun tässä on tuo granaatin heitin siinä katolla. Pysykää tässä portilla ja tykittäkää vaan sieltä, missä me ei ehdottomasti olla. Okei, siellä on toinen ifritti sisällä, se on vielä ehjä. Paskat. Tuolla on hei, älkää menkö sisälle, se on äijä tornis. Mä ammuin siis yhden äijä ainakin paskaks. Mä näen sen. Kaatu. Okei, kuoli. Okei, kuoli. Ui vittu, tossa on yks. Ei oo enää. Arma kaatu. No koita päästä takas. Joo, mä koitan. Juu. Perkele! Takana oli äijä. Vähän paskaa, että toi arma kaatuilee vähän väliin, miten tykkää. Multa ei oo koskaan kaatunut. Mulla on kaatunut. Voitko se kertoa, kun te selailette täällä tän tyypin näitä varusteet? Joo. Tai niinku jonkun kuolleen tyypin. Sitten avaatte sen jonkun repun tai jonkun. Miten sit pääset takaisin? Siinä on vasemmalla siinä ylhäällä, kun te avaatte sen. Löytys. Ei sitä musta voi avata, se pitää eka ottaa itelleen. Ei, kyllä sen pystyy avaamaan. Tupla klikkaamaan, sen saa auki. Niin, inventorissa tupla klikkaamaan, niin saat se auki jonkun harnessi tai tollaseen. Tää ifrit tässä keskellä on tyhjä. Onko? Oh. No sit mä tarttis kössissä. Mä hivin tonne yhteen torniin, että mä saisin sieltä niinku hyvän näkyvyyden ympäristöön. Kun mulla on kuitenkin scope, niin mä pystyis niputtaa. Eipä mullakin se scope. Mä just yritän etsiä scopeillista näiltä kuolleilta. Aika pikkuhiljaa kyrsimään toi. Helikopteri. Ulilutteri. Se on kyllä vähän pituttavaa, eikö se ampu. Ampusin sitä helikopteri, kun mennäs palaa Hermosan kanssa. Hei, Sami, onks sun safiiri? Toi machine gun, light machine gun. Mä löysin aselaatiko, jossa on tommonen helvetimoinen magnumirevolveri. Niin. Saako komentaja? Ja bull up rifle, jos on granuheiti. Saako komentaja magnumi? Tottakai. Ei. Granuja vaan yhtään. Niin mitä sä Porto olit kysymässä? Sullahan on se iso, se light machine gun. Joo, se safiiri. Tossa on yhdessä tornissa, siellä on kaksi tommosta isoa niinku panos tommosta juttu. Täällä on joku ihme minigranade. Mulla on niitä kans jo. Ei, täällä on pieniä räjähtejä vaan. Täällä on kuusi granuheitin kutii. Oi mulle ne. RPGn kutii kans. Täällä on ifritissä, täällä on kaikki muut kunnospätti, bensa on vähän vähissä. Kanneripaika, täällä on 200 panos plus sit yks tommonen juttu. Vielä. Vaan tästä keskustas oleva sifritis tykkinä. Juu. Tuleeks sä matsuu tänne? Juu, odotan, mä vaan kerää itselleni pari roundia. Kerää itses, mies. Niin, täällä oli aselaatikko kuulemma jossain. Joo, mie sen on siinä vieressä. Sä oot sinä, niin onks täällä jo sinkoi vissiin? Ei, siellä on yks RPGn kuti, mä otin sen itselleni tohon taskuun. Nyt on ainaskin, saatana. Niin, mutta Sami, tuolla on kuitenkin 150 RND laatikko niinku panoksia tohon safiiriin. Juu, minä tiedän. Noissa ifriteissäkin on aina niin 6 kappaleet. Me en pystykö kantaa kolme tai 4 kerralla. Okei. Toi. Mä vittu, jos me jostain löydettäis sinko mullekin, niin sit ois ihan kiva. Matsu, onks sä tässä? Muromis oli.
muru, missä oli se sinko. Ketä hyppäs tähän proto-ifritti ajamaan? En mä hyppäny ajaa, mä vaihdoin gunneri. Mutta oota vähän aikaa. Katsotaan nyt alueen vielä semmottiin pienellä scoutilla läpi, et... Hei, haluatteko toimia ammun sen helikopterin alas? En oo varma. Ehkä. 96 kutia on tässä granaatin heittimessä, me voisin muutama... Kuinka paljon tässä on kuteja? Ei kannata varmaan granaatin heittimellä alkaa sitä ampuille. Me vaan katon semmosen kohan, et se lentäis suoraan minun päin, niin me ampun sen alas. Rota. 200 suuntima. 200, mutta en mä kyllä mennä sitä... En mä kopteri mennu noin ammu. No kun en mä viitti tuhlaa näitä panoksia, kun nää on kuitenkin aika helvetin arvokkaita. Sami... Jonkin infantrikopteri. Joo, en mä sitä yritä ampua alas. Toi noin... Ampusin 6 kertaa, etten se riittää. Asko vissi seisoo tossa vieressä. Missä Miiro? Joo. Pääst tykin paikalle. Toi noin... Mä käyn... Pääseks tonne sisään, missä on... Tohon, missä on toi vitu valkoinen pallo? En tiedä. Mä käyn tarkistamassa. Kuin niin? Mä katsoin, että jos siellä olisi jotain luuttia. Harvemmin täällä on oikein luuttia, nekin on yleensä pihalla. Jos Miiro tuntuu, niin ammu alas vaan. Meni tossa meidän vieressä. Mä pakitan tätä ifrittiä tästä vähän pois. Joo. Sä et kiertänyt samaa reittiä koko ajan. Niin tekee. Se periaatteessa tulee aika lähet silleen, me uskon, että Miiro ainakin pystyisi ampumaan sen alas. Mä oon otettu rajo. Okei, mä tuun takas. Mä pakitin tähän näin. Juu. Okei, mä hyppään nyt ajuriksi taas. Juu, löypää vain. Eiku vittu, onks mä kanneri? Noni Miiro. Olet sä kanneri. Sieltä se tulee. Voitan nyt liikkua. Juu, olen mä kanneri. Näetkö sä Miirolle? Joo. 200. Vähän lisää sais vissiin ennakoida ton granaatin heittimän kanssa. Vähän enemmän. Pitäisikö mennä silleen, että se... Turha sitä alkaa ampuille, ei siitä mitään haittaa. Ei, annetaan sen alas, me vaan niin, jatketaan vaan matkaan, niin hyvä tullaan. Okei, odottakas hetki, mun täytyy nyt korjata tätä meidän mappia tää. Oi! Hetkonen, mä näen riflämäni niin tuolla kartalla. Jep, minäkin. Mä näen tiputetun PO3 Orca Blackin, mikä ei liiku. Se on vissi. Se on niinku ehjä. Aivan joo, katos vaan. Missä? Tuol... nyt se katos. Se katos! Voi olla, että kato se... Perkele. Korjattiin ehkä. Mihinköhän okay, se yksi helikopteri putos? Toi noin... Tää näyttäis... Jos katsotte mappia, niin länteen tosta ruksista, niin siellä on riflemani. Se käppäilee niin näyttääkin. Ne lähtee juoksemaan niin mun perkeleestä tonne etelään. Näettekö muuten kukaan, mihinkä se yksi helikopteri putos? Ei. Ei kun muuten joo. Se putos jonnekin saatana tänne taakse. Täältä pääsee ainakin ulos auton kanssa, niin... Pari puut siit kaatuu. Siin on ihan siinä yläpuolella. Ei nyt ammuta sitä. Kato, tässä ne puut on kaatuneet. Kato. Eiks oo? Joo on. Se on tässä jossain tippunut. Se vissiin lähti liukumaan tota mäkeä alas. Nyt kyllä Miiro vähän houkuttais, kun nyt se tulee suoraan tossa meidän yläpuolelta. Älä nyt Samppa. No saa se raato. Pitää ajaa vähän eteenpäin. 900. 100 tossa mäen alapuolelle, se on siinä se raato. Askon luon. Askon luo se. Aja sinne. Sieltä tulee. Ei. No. Samppa. Joo. Antaa olla. Niinku ärsyttää toi helikopteri. No antaa ärsyttää. Se tulee meidän perässä, niin sit suolataan sen, mutta ei se nyt tuu meidän perässä. Me ajoitko siihen ruumiin. Okei. Okay. Tos on tos oikein. Käveleeks Asko tuo? Kato peri. Toi noin. Samppa, tääl ois... Häh? Ei ku ei mitään, se on tuhottu. Mikä? Mitä? Siin helikopterin luon on joku jätkä. Missä? Missä toi näette helikopteri? Tee vitus ketään pois itse. Asko, kuin sä kävelet? Tossa. Mä merkkasin se, se on ihan... Tossa jätkä, mä merkkasin se jätkä, sen vihollisen karttaa, se on ihan tossa noin. Oi niin muuten onkin.
sotilas. Spode, spode. Mennään sinne ranta. Nyt me lähdetään siihen ensimmäiseen. Asko hyppä kyyti. Veneen merkkiin. Hoppa in, noin. Me lähdetään edelleen. Let us do this. Vähän voi vauhti ottaa. Et me pidetään vielä välimatka ihan varmuuden vuoksi. Juu, mä yritän pitää nopeuden tossa 50-60 rajoja. Mm. Kun me ollaan kuitenkin Miiron ja Askon kanssa se likely targetti, kun meillä on se granaatinheitin tässä. Että se tuli suoraan mun kimppuun se toinen kopteri. Sit ei näyttänyt yhtään kiinnostavan niin kaksi muuta autoa. No joo, se tuli aika selväksi. Okei, stop. Onks se ifritti? Katsotaas. Siellä on yksi ifritti. Mikäs ifritti? Ja oikein paljon rataa, kun kaks infantteri kävelepäs. Si ifritti, se ei oo kuutta aseita. Okei. Mut tuolta oikealta... Tulee kaksi tyyppiä. Joo. Joo nyt. Vähän kysymys näki, et näkis. Osu. Ei osu. Oksemista. Okei. Me voi jysättää sen ifritin ihan huvikseni. Vai haluuks Aska se? Älä räjäytä, ei... Siitä vaan. Siellä saattaa olla jotain inven... No joo. Riarmii. Käydäks vaan kattoo, et onks siellä jotain riarmii? Siinä on ketään sisällä, ainakaan nää kuski. Asko kyyti. Ketäs sulla muuten kiertää. Jatkaa, kiertää oikeel puolen rantaa. Asko kyyti. Ei siinä myöskään aseita. Eikö nyt? Mä et jää actionit näkemättä. Ei, tuolla on se yksi inventri. Näetkö sä? Onko se mitään? Mikä toi? Eikä oo. Dead. Eiku vittu. Se näyttää, et se olisi ihan tossa jossain kyykys. No. Ei, se on dead. Mä ammuin sen mottiin, kun se meni makuulta ja mä suolain sitä päähän. Okay. Se on dead. Saa, me voidaan vielä ajaa vierestä, jos sä oot epävarma, ettei siin mitään. Joo! Vittu, mitkä turboboostit! Onneksi me pysäytin, koska me ollaan lentynyt muuten tuonne mereen asti. Joo, dead zone. Mennäks vaan? Tää on varmaan ollut. Mä katsoin, ettei noi tuttua rällää meitä päin. No me otas, jos me oltais ajettu vieläkin ihan täysin, me oltais lennetty teidän ylitte. Semmoseen vauhti. Jos ette kuitenkaan tee, niin mua vähän pelottaa toi teidän lentäminen. Mm. Asko, jos, siellä on sulle ifritti, jos haluat hakea. Vois katsoa vähän, mitä siellä löytyy sisältä. Asko voi tarkistaa sen saman. Asko tarkistaa. Onks toi joku valo vai onks siinä joku kamera? Siellä tulee toinen ifritti. Tulee vai? Tiedät pitti, tulee. Joo. Oi, tosta suoraan edestä, 13. Siinä! Oota, mä siirryn. Se on... Vittu. Se on aatit. Se on vielä hengis. Se on vielä hengis. Tää lähtee pakoon. Asko, peruuta! Peruuttakaa! Näetkö sen? Ammu! Tyyppi ulkon! Porukka tuli ulos. Hyvä, okay. Kuoli. Eikö tossa vasemmalla? Vasemmalla on yksi hengis vielä. En mä nää puskaa vitusti. Vasemmalla! Miro, edes! En mä nää matsu! Kivi ja puska! Kivi ja puska! Kuolle ihan. En mä nää sitä. On vähän eri näkymät kuin sulla. Okei, mut nyt kuitenkin, katsotaan. Siinä on granaatin heitin. Eep. Millaiset ammotilanteet siinä on? No mä tiedän, me korjaan se. No, voiks nyt ihmiset vähän siirtää noi tifrittei pois toisesta edestä? Niin askoo. Tehä kaas! Mä luutin tän ifritin eka. Katsotaan, skanneri. Tähän hyppää ulos. Tässä on 90 granaatin paukkuu. Okei, meinaaks... Älkää nyt liikkuko. Proto ja Matsu saa tän. Ei, kun me otetaan se. Ah. Ei, ottakaa te, en mä halua granaatin heitin, vaan paljon tarkempi tää konekiväärin. Enkä mä oikein tykkää granaateista muutenkaan. No okei, Asko, ota se toi varmuuden vuoksi toi toinen granu. Sehän on se on vieläkin vähän huonossa kunnossa, eikö se oo? Oo. En mä pysty korjaamaan täyteen näitä. Hetkinen. M-rappi, Northwest. Matsu autoa, asat. Okei, mennään katsomaan. Se vissiin lähestyy meitä just täältä. Se tulee tuota tiet pitkin. Just sit. Katotaan tietä pitkin. Tietä pitkin seuraava mestaa vai? Se on kilometrin päässä. Okei. Okay. Sekin nyt jotain. Ei mennä tietä pitkin, mennään tonne seuraava mestaa. Okei. Okay. Ottakaas mun pitää laittaa se. Mä hyppään tohon mäen päälle. Asko! Joo, mä tuun ihan.
Aista semmottia mä pystyn ampua alaspäin. Semmotti vähän viistoa niinku alamäkkäin. Äijä ihan jäljessä jää. Okei, mä pistän sut tähän. Okei, stop. Joo, tässä on hyvä, tässä on hyvä. Anna taas olla vaan. Mä lähden katon tielle. Vihollisi! Missä? Suoraan edessä. Ammu vaan. Siinä on vielä. Suoraan edespäin. Siinä on vielä yksi. Kuoli. Oliks siinä kaikki? En oo varma. Arvatkaa mitä mä huomasin tästä autosta. Mulla on kaksi smokescreenia tässä. Niin mä meinasin kysyä vähän, kun tossa on smoke launcher, ei näkyy selvästi. Ei oo enempää jakki, ei oo enempää jakki. Turvallista on mennä. Juu. Musta Asko pysyy vähän kauempaan matsissa sen auton kanssa, et se pysyy hengissä. Asko ajelee pillurallia, niin hyvä tulee. Eiku näin? Ei, älä! Asko! Tunari! Eikö se taas rämminy mihinkään? En, mä vaan lensin auto tulos. Mitä? Etkö sä hajottanut sitä autoa? No ei. Asko, perkele! Tähän sinun uskalla päästä rattiin! Saatana, sä tapaat ihmisiä täällä. Tapaat itteni enimmäkseen. Helikopteri me en kyllä anna sulle ikinä käyttöön. Sä tapat kaikki, saatana. Kaikki kuoli paitsi kaikki. Aha. Kaikki paitsi Asko kuoli. Joo, sekin saatana vielä. Niin, sä lojut siellä järven pohjassa. Näkyykö se Miiron venettä? Venettä ei näy mitään. Okei. Okay. No sit seuraava paikka. Maailma. Mennään rantaa myötä. Musta tuntuu, että se on Agia Marina löytyy. Voi olla. Katotaan nyt vaan läpi. Hui hitto, kun mennään lähtee lujaa. Enkä tarkoita nyt sillä tavalla. Saatana. Draivorunkka, niin saatana luja. Formula perkele lähtee. Miiro hei luottori. Paisee vaan palannut. Nahka tai semmonen. Miiro huutelee mulle tää koko fast. Nopeempaa. Selvä. Ajetaan sit nopeempaa. Ja vittu jos me lennetään joku tommonen vesi, tommonen skootteri tai tommonen, minä ja Matsu ajetaan sille. Me tulee kuitenkin hirvee sota siitä skootterista. Vähän mun moottori pali. Mä en suolaa se siin kohtaa siin paskaks. Saatana. Moottori hajos! Moottori hajos, hyppään nytten kyyti. Tulee kaukaa! Odota. 2,2 kilometriä! Vittu, nyt on kyllä niin tiheä, että mettä pitää tätä first personiks. Näet sä Miiro täällä yhtään? Nää. Tos puikkaa. Minkä kaukaa se tosi Asko? Tossa. Tos mä ei ole. Okei. Nyt näkee taas third personissakin. Onks ketään teistä ikinä menny vesijetil? Siis in real life on. Niin. Ei. Oh shit! Asko. Asko. Jätkät, me tarvitaan Miiron kanssa apua täällä. Okei, Asko kyytiin nyt. Joo. Voi vittu. Get first person, bitch. Voi vittu, mä en halua. Ei oo siis mikään combat situ ees, niin vaan tarvitaan teidän apua. Mennäks vaan. Tori Asko. Noni, välipohjaa. Me sieti lopii. Eikä ole ees. Miiro, hei, onks sulla semmon samanlain fiilis kuin mulla? Rento meininki. Mul soi saatana tukenuken pääs tällä hetkellä. Tästä joku, mikä vittu se oli se saatana? Se on ne... Mikä vittu se saatana sarjan nimi oli joskus, kun oli TV:stä, kun siellä juoksee hyvännäköisiä muihin semmosia niinku rantavahteita ja semmosia. Baywatch vai? Baywatch, niin tulee se mieleen saatana tästä näin. No Proto, jos joku tuu tänne näin, niin sä voit lisätä taas yhden asian, mitä mie en saa tehdä.
Ajaa saatana mäkeä alas. No, mä en kyllä ajanut mäkeä alas. Ajaa kiveä alas. Ei sitäkään. Jyrkänne alas. Ei sitäkään. Ajaa tilmasta alas. No, sanotaanko näin, että tähän liittyy kahden renkaan ajaminen? Te ootte ihan sen meidän vieressä. Mistä aloja mitä? Kattokaa tänne, missä me ollaan. Älä ajaa jyrkkää mäkeä sivuttu. Eikö? Onks sä vittu tosissas? Sami. Miks sä yksit pois? En mä kuollu. En mä nyt kuollu, että mä en ikinä kuollu. Vittu, me saatan auton irti taas ja... Varo nyt os... Turret on puff kiinni. Mm. Oh, pyöri! Liku! Yes! Liku! Hei! Save! Vittu, katsotaan. The like a pause, bitches. Varokaa jätkä, me ollaan tässä vieressä sitten. Hei, kerrankin me pystyy... Sami saatana parempi olla vähän parempi kuski. Hei! Toi on improvement. Toi oli susta riippumaton. Toi oli improvement. Viimeis kun Aleksin kanssa koitettiin fiksata tomman tilanne, niin siinä kävi huonosti. Niin, se vitu hippiauto jäi siihen katolle. Tai kylkeen jumiin saatana, se mutti pystyy, et se näytti saatana hyppysillaan. Sinne vielä räjähti! Miten mä saan pidetty tän tässä niinku, kun mä pystyn laittamaan plussa ja miinus täällä ensimmäisessä persoonassa. Miten vitos mä saan pidetty tän täällä kaukana? No idea. Pulse menee ainakin automaattisesti. Täällä ei oo mitään. Pulse menee automaattisesti. En mä tiedä, mut matsu jatketaan niin matkaa tai muuten me jäädään vitusti jälkeen. Etkö se tähtää sen? Mä yritän koko ajan. Musta valkoruudun avulla. En tähtää. En helvetissä. Kuin mä mietin, kun sanot... Ei, kyllä mä... Jänis! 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 Miro! Jänis! Mene Jänis! Siinä! Jänis! Älä nyt sitä granaatin. Saatana. Mutta kun Jänis... Vitu idiootit yrittää jahdat jänistä jollain saatana. Proto hei. Fritis. Muistatko mitä me tehtiin Days siis? Se oli eri asia, me haettiin ruokaa silloin. No mä ammuttiin silloinkin tankin jänis. Muuten hyvät naiset ja herrat, me jätettiin Asko tonne. Asko on tossa meidän vieräs. Asko on tossa. Tossa juoksentele. Kato meidän oikealle. Toi ei oo meidän oikealle. Proto on jäljessä. Käänny oikealle. Noin. Siinä. Suoraan naamasi edessä. Tää on Asko. En mä nää Asko. Asko, sori, en mä nää Asko. Se menee tässä meidän kahden välissä. Mitä vittua? Miten se menee? Se on tossa meidän vieressä. Hyppä! Asko, hyppä se niitten auto ja hyppä pois siitä autos, niin... Sen pitäis luoda se hahmo uudestaan Protolle. Nää, mä en kehtaa. Hoa näköjätä sillä. Tää on nyt vähän kylpää, kun mä etsin mä ammun. Katsotaas. Jos ei lähetä sitä mäkeä pitkään alas. Kolme kumivenettä! I see boats! Oo, kolme oh shit! Ui tuolla! Se on sit kiva peissi. Jätkät! Lentokentällä ifritti, kaksi jätkää ulkona. Siinä on tykki ifritin päällä, en tiedä onks tää sisällä. Morjon. Mikä vitun peissi toi nyt onkaan? Kolme ifrittiä. Tuli vapaa! Ota se ifritti tosta alempaa, 333. Ei vissiin tarvitse ottaa. Se yksi lähtee pakoon! Get that motherfucker! Kuoli joo. Storm the base, motherfuckers! Ai, saatana, meikä otti hitti. Ai! Me kuoli! Kuka? Minä kuoli, mä kuoli. Kuka saatana sut ampus? En mä tiedä. Joku tässä lähellä. Voi olla. Siinä on se rantapeissi, se on sakki. Oi, nyt se vaan huomasi sitten se. Päinpä pois. Mä tykittää. Ui, oi vittu, me tavuta. Onks se neljä sifritti vielä? Engine pastana. Tuo kaukaa. Tuli vapa. 600 metrin päässä. Ottakaa vähän aikaa. Vittu. No meikä ottaa hittii. Ohjust! Ei! Hyvä, mä oikein kylläsin tota 600 metrin päässä, kun ohjus lähti. Siis tulee jo mitään. Ai! Mä kuolin! Ai!
Yrittäkää pysyä hengis, porukka kuollut. Mä oon hengis, mä oon ifritissä, mut mä en tiedä mitä mun pitäis tehdä. Me on tää talous suojas. Ei vittu, sinne majakaan. Kuuliks te? Mä oon 47 vihollis tappanu. Ei paha. Mulla ei oo proto mitään hajuu, missä niitä vihollisi nyt on. Ei mullakaan hajua, mä tuijotan tässä sifritin kyydissä, mikä on paskana enkinestään. Niin päästä mun tää. Syhällä. Mihin? Ifritti. Onks tää nyt vähän häkkeri, hei? Vihollisetkaan kai nää mua. Tässä yks nyt taas selittää siellä. No siis, nää viholliset ei nää mua. No se eikö se on hyvä vaan, ne ei nää sinua? Mä olen niitä vieressä, ammun niitä. Häh? No ammun ne! Heitto, missä mun sun raketin heitin on? Tossa. Mun tyyppi kun on kuollut, niin silloin raketin heitin. Joo, mä otin sen minun oman raketin heittämän takaisin. Eikö ei vittu, ei ollutkaan, sori. Otan tosta jonkun... Hetkinen, mä muuten repairaan ton teidän ifritin. Repairaan, joo. Se on hyvä toi kaukaa, kun tuo palaa ifritti, niin hitto sieltä ampu tyyppi sinkun, niin mä oikein seuraan, kun ohjus lähestyy koko ajan ja ei sitten tuu mieleen mennä ulos autosta. Mikä on suunnitelma? Yppääks mä passenger seatiin, et Sami pääsee ajaa? Oota hetki, meikä täyttää minun ifritin. Ei ota raketin heittää. Asko? No? Missä, onks siellä vielä siinä rantapeissä, tai siinä pikkupeississä, onks siellä enää väkeä? On tää vielä. Missä? Kerro mulle. Mä tapaan. Me mei jalan jätkät. Kerro mulle missä. Hei. Please. Mulla on kyllä semmonen fiilis. Täällä ei oo ainakaan mitään, missä mä näen. Mä aika monet jo tappanut näistä. Mikä base sitä muuten on, jos me ollaan? Ootas mä kato. Me ollaan Camino Firing Rangeilla. Tormataan pillun päreiksi nämä. Jep. Aika hyvin onnistuttiin. Hyvä, et saa noi ifritit mäsäks ennen kuin se granu heiti. Tulo Sami! Jep. Meikä juoksee jo Venäjältä. Ja proto sit ei ajaa mun päälle. En mä näe sua, saatana. Ota veneen. Aja sun yli, saatana, samaa. Ai saatana, lammu minuu! Meikä ottaa... Mä otan kans... Se kutisaakeli kimpos. Noni, veneisiin saatana. Mä haluan ajaa yhdellä. Mä niin saatana haluan ajaa yhdellä. Meikä ottaa tän. Mä me... Ei ottakaa mua! Oh yeah, I'm good! Matsu, mä venasin. Se oli ihan mainstreamia, et me... Täällä on vielä yks! Täällä on vielä yks! Se oli ihan mainstreamia, et istutaan veneen sisällä. Niin! Jätkät makaa tossa reunalla! Miks me ei voida ampua aseella, kun ne sojottaa? Mut minkä takia me ei voida aseella ampua, kun ne sojottaa jo tollat ulos niiltä? Hei, mennään muuten katto toi pieni saari tossa noin, koska... Me muistan, et siellä pitäis olla ehkä sukellusvene. Noni, Matsu, mä ajan nyt. Get to the assault boat! Siis se on... Miks sä mees siellä? Nääks sä nyt mut? Joo, nyt mä näen sut. Noni. Noni, okay. Lasku tuu kyyti. Ketä tulee mun kyytiin? Hei hei. Eiks ket... Sä ei tullu mun kyytiin. Tonne pikkusaarelle ensin. Noni, leijutaan jätkät! Shiftin pohjaan lähetään leijuun. Jep. Jätkät seuratkaa minuun. Tää ei leiju. Proto, meikä johdo. The assault of the rubber boats. Jep. Vitut, minä menen edellä. I'm the boss. Fuck you. Vittu, me jyrätään sinut. Me vittu sit kumivenestä. Eikä jätkä kusee meidän naamalla. Please. Kuka yrittää ajaa? Matsu tulee sen vihaseesta. Onks tää joku kilpaa jo nyt, saatana? En mä tiedä, me saadaan sinut kiinni muuten. Hevosajot, saatana. Tehän kumivene on sukellusvene pikemminkin. Mä näyttää siltä, että me ettei semmottia, että ei näkyy vaan engine tos pinnalla ja vähän päätä. Vasemmat puolet saarta. Mä päästin läpi. Rämmä sut! I'm gonna get you now, bitch! Vittu, meni just ohi! Ah, perkele! Saatan! Vittu! That was some heavy shit! Jep!